Kevyt tunni aamulenkki takana. Veli jo puoli litraa vettä naamaa. Nyt vielä yhden tämmösen paketillisen rypäleitä. Todella hyviä. Elikkä treenipäiväkirjaa. Voisin vähän käydä läpi tässä mun valmistautumista tonne karhunkierroksen 160 kisan koitosta kohti, minkälaisella treenillä tässä on vedetty. Voisin käydä ihan sieltä tammikuusta asti koko tämä alkuvuosi, että vähän mun juoksumääriä ja minkälaisella rytmityksellä ja minkälaisia treenejä mä oon tehnyt ynnä muuta sellaista. Elikkä tää on siis strava.com. Strava on tämmönen kestävyysurheilijoiden sosiaalinen media mesta, mihin pystyy laata kaikki omat treenit ja sitten pystyy seurata muiden urheilijoiden treenejä ja pystyy seurata sitä omaa kehittymistä ja vähän katsella sitä omaa rytmitystä. Ja tää on mulla tämmönen työkalu, tämmönen treenipäiväkirja nimenomaan justi, että tänne mä laitan kaikki mun juoksut, sitten pystyy katsoa sitä omaa treenejä niitä sitä rytmitystä ja muuta sellaista, että kuinka paljon niitä kilsoja tulee ja muuta. Ja on kyllä kokonaan hyvin hyödylliseksi työkaluksi tänne, että täällä pystyy just, jos käyttää vain GPS-kelloa, niin pystyy katsoa tarkkaan ne omat reitit ja vähän, ja sit pystyy näkemään kaikki ne omat kilsavauhdit hyvin tarkkaan kaikissa treeneissä ja sitten kaikissa kisoissa myöskin. Ja, että suosittelen kyllä kaikille, jos vähän tavoitteellisemminkin haluaa vaikka treenata ja, tai ihan mitä vaan. Elikkä voitaisiin mennä tänne mun treenilogiin. Sitten näkyy nämä mun kaikki juoksut. Elikkä mennään tänne ihan tammikuuhun asti. Ja hetkinen. Joo, elikkä tässä oli 2016 viimeinen viikko. Viimeinen päivä itse asiassa käytiin Toni Validon kanssa juoksemassa uutena vuoteen 50 kilsaa tuon Nuuksiossa. Ja sitten olikin tammikuun eka viikko. Hyvin kevyttä vielä näin väli. Milloin mä en juossu, niin kävin salilla vähän jumppailemassa. Ja sitten tässä oli, matkustin Thaimaaha tässä, sitten pari päivää siinä meni palautumiseen siitä aikaerosta ja matkustusrasituksesta ja muusta. Ja sitten hyvin kevyesti aloittelin tässä. Ja tässä viikonloppuun tuli vedettyäkin semmoinen hyvä 4,5 tunnin lenkki. Ja sitten aika nopeasti nostin ne määrätkin. Tässä mun tuli vielä aika paljon pyöräilyä, että ei ole enää juoksumäärät vielä kovin isoja, mutta pyöräilyä kuitenkin tuli paljon enemmän, mitä sitten myöhemmin tulee. Ja tästä tuli kuitenkin tämmöisiä 11-14 tunnin viikkoja
juoksua ja sitten siihen päälle tuli vielä jotain 10 tuntia pyöräilyä per viikko. Ja tämmöistä aika perustekemistä, peruskunnon kohottamista ja muutamia kovempia treenejä siellä täällä, ehkä kerran pari viikossa. Ja sitten tässä tulikin mun vuoden eka kisa 50 kilsaa Doin Tanon. Vuodelle juostiin, se on Thaimaan korkean vuoria. Se meni yllättävän hyvin, että olin kolmas siellä ja pystyin päihittämään muutaman kenialaisenkin, että yllättävän hyvin kulki. Ja se oli vielä pääasiassa pelkkää ylämäkeä se juoksu, että siitä palautuikin hyvin nopeasti, koska ei tullut sitä semmoista iskutusta, kun ei tullut sitä alamäkeä hirveästi, niin pystyi siitä nopeasti jatkaa hyvin treenaamista ja siitä heti seuraavan viikolla tulki yli 100 mailia ja nousumetreikin ihan kivasti 4, melkein 5 tonnia. Ja siitä seuraavalla viikolla lähes 200 kilsaa ja nousumetreikin yhtä paljon suunnilleen. Ja tässä on matkustinkin Suomeen maaliskuun toisella viikolla ja sitten alkoi tämä kovin määrämättäminen, eli tämmöisiä 230-240 sinne lähelle 250 kilsaa viikossa ja nousuukin tulee ihan suht hyvää, eli 3 tonnia, 5 tonnia, 5,5 tonnia, 4,5 tonnia ja sitten tämmösiä tuli kerran viikossa vedettyä aina vähän pidempi, tai 2 kertaa viikossa tämmösiä vähän pidempiä, 40, 30 kilsaa, 45, 35, ja sitten tässä tulikin nämä 3 kaikista ehkä tärkeintä juoksua tuonne karhunkierrosta ajatellen, eli 3 viikkoa putkeen tämmösiä 60 kilsaa ja 70 kilsaa ja 70 kilsaa, joissa tuli nousumetrekin ihan kivasti. Eli se oli semmoinen, niin kuin totuttelin siihen pitkiin päiviin siellä ulkona. Ja vauhti ei ole mikään huimaava, mutta se olikin tärkein saada vaan sitä totuttelua siihen, että niin kuin totuttelee siihen pitkään juoksuun ja antaa niin kuin vähän treenaa sitä iskukestävyyttä jaloille ja sitä syömistä myöskin, että se on tärkeä. Varsinkin viime vuotta ajatellen, niin se pitää saada kondikseen, että pysyy vatsakondiksessa siinä kisa-aikana. Ja ne sujuu hyvin, ne treenit, ja palautuminenkin oli suht hyvää niistä, että pystyi hyvin jatkaa treeniä ja sai hyvin, hyvin määrää mätettyä siinä. Ja sitten tulikin Puudum treili, ja se kulki ihan kohtuullisesti, mä olin 10. ja vaikka ei vauhtia riitä sinne kärkisijoihin näin lyhyissä kisoissa vielä tämmöisellä treenillä, niin ihan hyvin se kovakin juoksu kulki kuitenkin. Ja sitten siitä Puudum treilin jälkeen alkoi vähän keventelyä, vaikka seuraava viikolla tuli vielä vedettyä 170 kilsaa. Ja sitten viime viikolla tossa ihan kevyttä jo. Ja sitten ollaankin nyt tässä maanantaissa. Ja eli 4 päivää on sitten starttiin, eli tässä enää huomenna ja torstaina kevyet hölkkälenkit ja keskiviikkona matkustuspäivä, silloin on varmaan ihan lepoa muuten, mutta ei kai siinä. Aika ilman ongelmia on sojunut tämä valmistautuminen ja luottavaisin mieli voi lähteä sinne seikkaille. Tullut kuitenkin treenattua enemmän kuin koskaan ja juoksukondition se on varmasti hyvä, mutta sitten taas ne olosuhteet vähän mietityttää. Siellä on sitä lunta suht paljon, niin se juoksukondissa ei välttämättä tuo ihan sitä rämpimistä siellä lumessa, jos se on semmoista koko matka. Mutta toivottavasti nyt siellä pääsee vähän juoksemaankin. Mutta luottavaisin, odottavaisin mielin lähdetään sinne kisaamaan. Mä luulen, että se alkaisi olla päivä paketissa ja kaikki alkaa olla aikalaan valmiina. Pakkalin tossa kamatkin on valmis Kuusamoa varten ja kiitos paljon, kun jaksoit katsoa loppuun asti tämän videon. Ja seuraava video taitakin olla sitten kisaraporttia sieltä karhunkierrokselta. Eli ei muuta kuin nähdään silloin.